No niin, se olisi Muveks tässä taas terve. Mäpäs koitan uudella menetelmällä tässä juuri nyt kuvata ja pelaillaan Farming Simulator 2017. Ja teille tämä ei näytä luultavasti millään tavalla uudelta. Te ette varmastikaan ehkä erota, jos mä sain tämän hyvin toimimaan. Eli no, Muveks Tech-kanavalta lisätietoa sitten. Mä en tiedä kumpi video tulee eka julki tästä aiheesta, mutta mennään nyt kuitenkin pelailemaan vähän testimielessä Farming Simulator 2017 ja mennään sinne Uittola-mappiin vaikka. Tehdään, aloitetaan täältä ihan uusi normal Uittola-mappi on siinä ja Movex ja Deselect All ja sitten Select All ja sitten täältä pitää ottaa se joku. Ja kun itse asiassa koitan ottaa Seasons, siis mä haluan tietää, että toimiiko tässä Uittolassa tuo Seasons. Ja mun pitäisi toisaalta sitä Seasonsia vähän testata niin kun kunnolla, eli Spring is here, Flowers. Siis tämä on niin kun, sen takia mulla se edellinen Farming Simulator video sikäli kusi niin paljon, koska mä halusin saada sen lumen heti, eikä niin kun tällä Seasonsilla se tulee joskus, ellei et sä niin nopeuta aikaa. Se voisi olla muuten yksi. Mutta mun käsittääkseni tälle ei saa silleen muuten niin kuin heti vaihdettua tätä talveksi. Mä halusin aurata. Mä koitin tätä seasonsia, ja sitten mä totesin, että no joo, kevät. Ja mä halusin niin kuin heti auraamaan. No, mä latasin sen lumimapin ja siinähän se auraaminen ei oikein kunnolla toiminut. Niin toivon mukaan tässä nyt sitten tulee. Mulla siis muuten rattia nyt päällä, koska mä ihan testimielessä. Mun ei ollut edes tarkoitus kuvata vielä, mutta mä päätin kuitenkin kuvata. No, ostetaanpas nyt, kuinkahan se rahamodikin toimii. No voi, eihän meillä nyt ole tosiaan rahaa oikein. Garage, eihän meillä ole oikein kuin tää auto. Auto. Mutta mä teille halusin vähän selventää. Nyt ei ole siis tarkoitus tätä liiaksi näin oikein pelatakaan. Tarkoitus enemmänkin, niin kuin sanoin, testailla tätä systeemiä. Ja pääsee tekin sitten näkemään tätä. Oho, meni vähän turhankin ne peltoautoiluna. Siinähän kun mä kävin pääkanavalla, jos ette ole käynyt ja katso, minkä takia mä en voi. Niin joo, kun mulla on toi Gearbox addon, niin mä en voi pakittaa tässä. Lol. Mutta kun mä kävin Kalliolla siinä pääkanavan videolla, niin se oli apotteella latossa. Kävin taisi tuolla vähän ylempänä. Tässä se nyt ei ole niin ylhäällä. Mennään tällä autolla katsoa, mihin mä kävin paistaa makkaraa täällä pääkanavalla. Ja sitten on nähnyt sitä videota, niin kattokaa. Jossain tässä. Jos ihan tarkkoja ollaan, niin tässä, mutta se olisi vaan ollut korkeammalla. Vähän kävin paistelee smaggaria, niin saa kerrata. Tää on aika hyvin toteutettu tää uittolamappi. Tähän saa lsfin.com foorumeilta. Niin aika hyvin me toteutettiin tää, että tää niin kuin vastaa oikeaa. Mutta tässä on vaan se, että vähän kuitenkin tehtiin silleen, ettei nyt liikaa vastaisi oikeaa. Esim. Näyttäisi naapurin tonttia liikaa ja tällä lailla, että vähän säilyisi yksityisyyden suojaa ja näin. Mutta näin muuten niin aivan nice mappi. Noikin varmaan tulee Seasons modin takia, noin niinku nää äänet on vähän tällaiset erilaiset ja jää näitä jälkiä tälle enemmän. Luultavasti johtuu siitä, että tähän Seasons modiin mun pitäisi enemmän tutustua. Ja mä siis odotan innolla siis 2019 Farming Simulatoria ja toivon, että siinä olisi valmiina. Ai, space, sillä mä saan vaihtaa tonne pakille. Tää ei osaa pysähtyä, ellei mä hyppää autosta pois. Niin mä odotan illalla 2019 ja mä toivon kovasti, että siinä olisi sitten jo valmiina Seasons juttu, eli tää vuoden aika touhu ja monia erinäisiä asioita, mitkä tässä pitää modilla saada. Se olisi niin hyvä, että ne olisi valmiiksi, koska niin kun pitää saada, mutta on se niin kun ehdottomasti kiva juttu. Mitähän muuta mä teille kertoisin, mitä te ette luultavasti ehkä tiedä. Te ette luultavasti ehkä tiedä, että me ollaan yritetty tätä peltoa ostaa, kun tämä tuli kuolinpesältä myyntiin. Tämä pelto me oltaisiin saatu tosi iso tästä pellosta, koska tuo oikealla puolella oleva pelto nyt, niin sehän on tällä hetkelläkin meidän. Mutta jos me oltaisiin tämäkin saatu ostettua,
Ja mehän tehtiin isoin tarjous, mutta no, se on pitkä tarina. Loppupeleissä mehän tarjottiin ihan hullulla lailla, ja tää tulisi ikinä maksuun takaisin käytännössä. Että sikäli onneksi me ei sitä saatu. Mutta tuo on nyt niinku 25 hehtaaria toi peltu. Tässä mapissa se ei nyt ei oo toki kokonaan se, koska maapista tulisi niin järkyttävän iso, että lakaisi helposti. Ja tämä näinkin on lakaa monella. Mutta siitä olisi tullut sitten yli 35 hehtaaria, kun tää on joku yli 10 hehtaaria. Ja sitten plus sitten se olisi niin, se on yli 35 hehtaaria kuitenkin. Tää olisi pikkasen ollut iso peltu, kun on muutenkin jo. Toki nyt muodoltaansa sitten niin ei niin paras tämäkään pelto ja näin, mut ja jees olisi ollut kyllä kuitenkin. Monella varmasti paljon huonompaakin sanottavaa. Tai niinku sanottavaa, kun niinku paljon huonompiakin peltoja on ehdottomasti. Ehdottomasti. Mä jätetään tää auto vaikka tähän näin. Ja niin sammutetaan tää auto. No. Kyllä. Ja tässähän meillä oli, tässä pitäisi olla mun käsittääkseni se hakkeen myyntipaikka, kun sitä on joku kysellyt. Mun muistaakseni se on tässä, mutta ei ole ihan varma. Enäähän meillä ei edes mene haketta. Meillähän on nykyään maalämpöpumppu, että tämäkään tässä ei pitäisi sikäli paikkansa, mutta näin se on siinä ollut. Ja näin, ja tässähän meillä olisi se vaahtero tai on, ja siinä on paljon ruokikin lintuja. Tosi usein in real life is leikkimekki on noussut, se olisi oikeasti ehkä enemmänkin tässä. No ei se mitään, mutta jos mä yritän tälle antaa nyt tällaista kovempaa kritiikkiä. Tässä nyt ei ole ihan oikein puita, tässä on enemmän semmoista. Ne puskakki on vähän enemmän tännempänä. Mutta ja näitä puita on enemmän tässä kusilaarin tässä näin, olisi näitä puita enemmän tässä näin. Nekin on kasvanut tosi pitkiksi ja isoiksi, joo, että varmaan jotenkin saa ehkä tuolta kusilaarista, kun ne nyt tässä on, niin ne saa siitä enemmän voimaa tai jotain. Ja siis tosiaan mä en mitenkään vaadi, että noita muutetaan, mutta mä vaan niinku kerron, kuinka ne oikeasti on, mutta ne on taas saatu tosi likille tehtyä niinku oikeasti tässä niinku. Lähelläkään kaikki ei voi tietää siitä, niinku sitä tunnetta, niinku miltä tuntui niinku pelis olla niinku se olisi in real life. Tavallaan niinku, että niinku, mä tunnistan tämän täysin, että tämä olisi niinku kotien navetta ja naapurin taloja ja yksi toinen naapuri ja näin päin pois. Niin tää on jotenkin niin siistiä. Niin siistiä sillä lailla, että mikä siinä. Kelpaa. Mut hei, tän oli tarkoitus olla enemmänkin tosiaan tällainen testivideo ja kertoa vähän kuinka siinä tosiaan kävi sen jouluspesiaalin kautta sen kanssa. Ja niin loppupeleissä, kun mähän siinä yritin selvittää, että minkä takia tää auraaminen on, sitä valitin sitä ja näin päin pois. Mutta joo, meitä kiittää ja kuittaa. Anteeksi, kun tämä nyt ei ollut varsinaista pelaamista, mutta toivottavasti aukaisi teille asioita ja tällaista. Meitsi he kiittää ja kuittaa. Kiitoksia, kun katsoit tämän videon. Joka tapauksessa mennään ensi videossa, missäkin nähdäänkään. Moikka moi, morjes. Ja ehkä on joskus tulossa sitä seasonsia. Ehkä, mä en tiedä koska. Älkää turhaan kyselkö. Koska vähän joskus saattaa ehkä pienesti ottaa pattiin, kun sitä koko ajan kysellään. Mutta toisaalta kyselkää vaan. Mä copypasteen aika usein sen tekstin, että sitä ei kukaan tiedä. Kun ei sitä kukaan tiedä, koska mä kuvaan siis en mä tiedä itsekään. Niin kuin nytkin, niin vielä no nyt on pian 10 minuuttia kuvannut, niin no 10 minuuttia sitten tuli mieleen, että mä tämä voisin kuvata, että siis niin mä vaan päätin alkaa kuvaamaan, koska mä sain laiteltua nämä kaikki testimielessä, kun mä testailen näitä, niin päätin sitten testimielessä kuvata pelivideonkin tässä samalla, niin ei mene ns hukkaan nämä testailut, kun mä oon näitä tässä laitellut ja näin hukkaa ja hukkaa, mutta no, anyways, kiitää ja kuittaa. Moikka moi, morjes.